Elina tuli tähän. Haluatko sä sanoa itsestäsi vielä muutaman sanan esitellä? Hei kaikille. Mä oon Elina Aaltio ja toimin täällä nyt sitten tutkijana, eli tutkin tätä systeemisen mallin pilotointia, sitä implementointia ja sitten myös sitä vaikuttavuutta. Mulla ei vielä kauheasti ole siis tästä tutkimuksesta semmoisia niin kuin tuloksia raportoitavaksi, koska tämä on aineiston keruu on vasta käynnissä, mutta joitakin pieniä alustavia havaintoja on tähän poimittu. Ja lähinnä tässä on nyt tarkoitus päästä yhdessä kärryille siitä, että mitä tähän mennessä on nyt sitten siellä maakunnissa tehty. No niin, ja me tässä meidän esityksessä tosiaan kuvataan näiden Elinan alustavien tai välivaiheen tulosten avulla tätä pilotointia ja sitten semmoisen arkitiedon avullakin nostetaan esiin ajatuksia siitä, että mikä voisi olla tämmöisen pilotoinnin kannalta tärkeitä onnistumista tukevia tekijöitä. Ja sitten me tietysti yritetään vähän kertoa siitä, että minkälaista jatkotyötä me tehdään tämän mallin toimeenpanon tukemiseksi ja olosuhteiden muokkaamiseksi lapsi- ja perhepalveluissa sellaiseksi, että tämä malli voisi jatkossa vielä paremmin sitten toimia siellä käytännössä. No niin, tässä on nyt sitten pilotit kartalla, aika pienellä kartalla, mutta kootusti. Pilotoivia maakuntia on siis 14, ja nyt sitten esimiehiltä saatujen tietojen mukaan, niin 31 paikkakunnalla tämä pilotointi, ihan tämä asiakastyövaihe, ei enää pelkästään koulutusvaihe, vaan asiakastyöhön asti on päästy 53 pilottitiimissä. Ja sitten lisäksi syksyllä käynnistyviä pilotteja on sitten tämän tiedon mukaan 18, joista sitten 8 on uusi, tai siis 8 uudella paikkakunnalla. Eli tämä laajenee sitten tämä pilotoivien paikkakuntienkin määrä tässä lähemmäs 40. Ja tämä on todella siis monipuolinen nyt kyllä tämä pilotointiympäristö, eli lähdetään ihan semmoisista pienistä kunnista, jossa on 5000 asiakasta ja yksi sosiaalityöntekijä sitten tänne pääkaupunkiseudun metropolialueelle, jossa on kymmeniä sosiaalityöntekijöitä, eli siis hyvin monipuolisessa ympäristössä tätä mallia nyt sitten kokeillaan. Ja THL:n toteuttama toimeenpanon tuki muodostuu nyt ensinnäkin siitä, että on kaksi näitä kansallisia kouluttajakoulutuksia, kaksi ryhmää koulutettu viime vuonna ja kouluttajia yhteensä 58. Sitten meillä on järjestetty esimiehille työpajapäiviä. Ja sitten on ollut ympäri Suomea sitten hajautettuna näitä yhteiskehittämispäiviä. Ja joitakin muitakin tilaisuuksia on tämän ympärillä järjestetty. Ja sitten on kirjallista materiaalia, eli nämä systeemisen mallin mallinnusraportti ja sitten tämmöinen niin kuin taustateoria ja systeemistä ajattelu- ja perheterapiaa kartoittava Fagerströmin Katariinan työpaperi. Ja sitten tietenkin tässä koulutuksessa sitten muodostuu koulutusmateriaalia. Ja kesään mennessä niin näissä pilottitiimeissä toimii kaikkiaan näin paljon ihmisiä, eli 186 lastensuojelun sosiaalityöntekijää, 70 sosiaaliohjaajaa, 38 koordinaattoria, 53 konsultoivaa sosiaalityöntekijää, 59 kliinikkoa. Eli siis noin 400 ihmistä, työntekijää eri rooleissa. Ja lisäksi joissakin tiimeissä toimii myös sosiaalihuollon sosiaalityöntekijöitä, perhetyöntekijöitä ja yhdessä tiimissä oli psykiatrikin sinne rekrytoitu. Eli varsin laaja joukko tässä nyt sitten tätä työtä tekemässä ja heiltä kerää sitten kyselyillä kokemuksia. No sitten tosiaan, niin kuin Päivi sanoi, niin tätä pilotoidaan siis paitsi siellä avohuollon sosiaalityössä, niin myös muissa lastensuojelun vaiheissa. Eli siellä oli nyt 4 tiimiä, jotka tekee tätä nimenomaan arviointivaiheessa. Sitten on tiimiä, jotka tekee pelkkää avohuoltoa, niin niitä oli 22. Mutta sitten monet tiimit tekee siis joko niin kuin arviointia ja avohuoltoa, tai arviointia, avohuoltoa ja sijaishuoltoa, tai avohuoltoa, sijaishuoltoa ja jälkihuoltoa ja niin poispäin. Joten tuosta nyt näette alimmalta riviltä sen, että missä lastensuojeluvaiheessa kuinkakin monta pilottitiimiä on tätä mallia kokeilemassa. Eli tiimiä, jotka tekee avohuoltoa, niin
niitä oli 39, ja tiimejä, jotka tekee sijaishuoltoa ja muitakin lastensuojelun sosiaalityön vaiheita, niitä oli 18. Jälkihuoltoa tehdään 13 tiimissä ja arviointia yhteensä 15. Eli saadaan aika rikas kuva siitä, että miten tämä toimii eri lastensuojelun työskentelyn vaiheissa. Sitten on myös muutamia yksittäisiä pilotteja, jotka tekee tätä tavallaan tämän toimistossa tapahtuvan sosiaalityön ulkopuolella, eli siellä sitten on perhekuntoutusyksikkö mukana ja sitten on yksi päivystystä tekevä tiimi. No niin, ja nämä seuraavat sitten ei perustu nyt vielä oikeastaan tutkimukseen, vaan erilaisiin tapaamisiin esimiesten työpajoissa, kouluttajien tapaamisissa, kouluttajien Facebook-ryhmässä ja erinäisissä muissa tilanteissa. Meillä on myös tämmöinen tämän kouluttajakoulutuksen ohjausryhmä, ja siellä kuullaan monenlaisia kuulumisia näistä piloteista. Mutta tämä malli on systeeminen, ja se tarkoittaa sitä, että jotta tämä onnistuisi hyvin, niin tämä edellyttää toimenpiteitä organisaatiossa monella tasolla. Ja tässä on nyt tämmöistä checklist-ajattelua vähän tuotu tähän, eli koottu sellaisia ikään kuin esimerkkejä ja yleistetty niitä, mitä hyviä käytäntöjä tuolta maakunnista ja kunnista on nähty. Niin johdon tehtävä on onnistumisen tukena tehdä hyvissä ajoin ennen pilotointia tämmöistä valmistelevaa työtä. Eli suunnitella sitä pilotointia, miettiä henkilöstön kanssa sitä, keitä tähän pilottitiimiin tulee mukaan, ja valmistella sitä organisaatioa hyvissä ajoin siihen pilotointiin. Ja yksi semmoinen oleellinen tekijä on se, että johdon pitäisi riittävän ajoissa ennen tämän suunnitellun tiimikoulutuksen alkamista tehdä ratkaisut siitä, että keitä ne koulutettavat tiimiläiset ihan konkreettisesti on, mikä sen tiimin kokoonpano on ja niin edelleen. Se olisi tärkeää olla tiedossa jo silloin, kun tiimin kouluttaja alkaa kouluttautumaan tai viimeistään niin kuin jo ihan mielellään kuukausia ennen sitten sitä, ennen kuin se koulutus alkaa. Johdon tehtävänä on myös arvioida sitä, että tukeeko ne organisaation nykyrakenteet sitä pilotoinnin onnistumista. Ja yksi tärkeä semmoinen kohta on tämä, että onko sosiaalihuoltolain mukaiset palvelut ja lastensuojelu järjestetty hyvällä tavalla. Ja onko se prosessi kunnossa. Se tukee sitä, jos ne on kunnossa. Mutta meillä on aikamoinen hoppu, niin pitää mennä vähän eteenpäin. Mites mä saan seuraavan dian tuosta? Joo. No, lähiesimiehellä on myös tärkeä rooli. Hänen tehtävänä on perehtyä toimintamalliin siten, että pystyy toimimaan pilotoinnin tukena. Varmistaa sitten siellä tiimitasolla ne toimivat rakenneet, erityisesti sen tiimin semmoinen jämäkkä systeemisellä työotteella vietävä tiimikokous, viikkokokous, rakenne. Tietysti miettiä se, että millä prosessilla ne asiakkaat tulee sen systeemisen tiimin asiakkuuteen, miten he sinne valikoituu ja niin edelleen. No, kouluttajillakin on oma tärkeä roolinsa tässä, eli heidän tehtävänsä on suunnitella se tiimikoulutus huolellisesti työparin kanssa ja tutustua jo koulutuksen suunnitteluvaiheessa hyvin siihen tiimiin ja esimiehen. Sen takiakin on tärkeää, että se tiimi on tiedossa jo ennen kuin se koulutus alkaa, että kouluttaja voi sitten miettiä sitä koulutuksen muokkaamista yhdessä sen tiimin kanssakin. Tiimillä on tehtäviä, eli tiimi tavallaan luo sen uuden systeemisen ikään kuin tiimin toimintakulttuurin tai tiimikulttuurin, ja sitoutumalla tähän ja heittäytymällä rohkeasti tämmöiseen uudenlaiseen yhdessä tekemiseen, niin se on varmasti sitä tiimiläisten keskeistä roolia. Ja sitten laitoin tähän vielä siitä, mikä on ehkä nyt näkyy, että meidän niin kuin joissakin maakunnallisissa LAPE-hankkeissa on jotenkin osattu mennä tämän pilotoinnin kanssa tosi hienosti, eli on perustettu esimerkiksi tämmöisiä maakuntatasolla pilotointia suunnittelevia tukevia ohjausryhmiä tai vastaavia rakenteita ja otettu tavallaan haltuun sitä pilotointia jo maakuntatasolla. Ja voisi ajatella, että on tärkeää, että maakuntatasolla luodaan tämmöinen suunnitelma sitä pilotoinnista ja myös siitä yhdessä maakuntatasolla, että miten näiden käynnistyvien pilottitiimien koulutustarpeisiin vastataan. Ja tässä on esimerkiksi Pirkanmaalla ja Varsinais-Suomessa hyvin, hyvin onnistuttu tällaisessa maakunnallisessa haltuunotossa. Ja tietysti tässä tulee sitten nämä sote-makukuviot, on tosi tärkeää miettiä, että miten LAPE-hanke voi sitten viedä näitä systeemisen mallin asioita sinne sote-makuvalmisteluun ja miten se tulee näkymään sitten siellä. Hyvä, no sitten mennään
mennään katsomaan, että mitä tiedetään jo aiemman tutkimuksen perusteella siitä, että miten haastavaa tällaisen mallin pilotointi on. Eli tämä nyt varmasti kaikille on jo tuttu, että tämä kehitettiin siellä Lontoon Hackneyssä, Hackneyn lastensuojeluorganisaatiossa, mutta tätä on levitetty muualle Britanniassa uusille paikkakunnille ja niistä siitä niin kuin Britannian sisäisestä implementointiprosessista niin on tehty sitten muutama tutkimus. Ja sieltä olen nyt poiminut sitten tällaista listaa yhdessä Nanne Isokuortin kanssa, jonka kanssa tehdään tätä arviointitutkimusta. Niin poimittiin näitä tekijöitä, jotka tiedetään, että siellä on haastaneet tätä implementointia. Ja nämä varmaan kuulostaa ihan tutuilta, että ei tässä nyt varmaan ole kauheasti sellaista, mikä ei olisi ihan universaalia ja havaittavissa myös haasteena täällä Suomessa. Ajanpuute ja suuret asiakasmäärät on tietenkin se, mistä on varmaan kaikista eniten melkein aina puhuttu, että se on se yksi este sitten uuteen työskentelytapaan siirtymiselle ja sille, että pystytään työskentelemään intensiivisesti, mutta myös oppimaan ja hyödyntämään niitä uusia opittuja asioita. Ja se myös, että tiimit on sitten liian suuria, jotta voisi tiimin kesken jakaa vastuuta niistä asiakkaista yhdessä ja reflektoida ja tutustua toisten työntekijöiden asiakastapauksiin, niin suurissa tiimeissä se ei ole käytännössä vaan mahdollista. No sitten yksi haaste oli tämä, että työntekijöille ja esimiehille, jos heille jää hyvin erilainen käsitys siitä, että mistä tässä mallissa on kyse, niin silloin esimiehet ei osaa oikealla tavalla sitten tukea ja johtaa näiden tiimien työskentelyä ja työntekijät voi turhautua. Ja sitten toki työntekijöiden vaihtuvuus ja rekrytointiongelmat, eli sitten kun yksi kokoonpano on koulutettu ja sieltä sitten muutama lähtee ja uusia tulee tilalle, niin miten tämä ratkaistaan? No sitten Briteissä ehkä semmoinen, mikä ei Suomessa nyt niin vahvasti näyttäydy, niin nämä kansalliseen valvontaan liittyvät kirjaamisvelvoitteet ja valvontaviranomaisten tekemiset tämmöiset suoriutumisen arviointikäynnit, niin on tuottanut siellä sitten semmoista tietyn tyyppistä varovaisuutta ja ylisuorittamista siinä työskentelyssä, mikä sitten on vienyt aikaa siltä kasvokkaiselta kohtaavalta asiakastyöltä. Ja tämä ei nyt ehkä ole Suomessa ihan niin suuri ongelma, vaikka täälläkin puhutaan siitä, että kirjaamiseen menee liikaa aikaa. Mutta joo. No sitten tämä on myös tullut siellä Briteissä, eli siellä oli sitten tämä ikään kuin tämmöinen konsulttitaho, joka meni sitten niille pilottipaikkakunnille sitten auttamaan tässä niin kuin mallin implementoinnissa ja sitten ikään kuin tällaisen ulkopuolisen muutosvalmentajan ja sitten sen organisaation oman johdon välillä sitten jäi epäselvä työn vastuunjako siitä, että kuka vastaa mistäkin tässä pilotoinnissa, mikä sitten haittaisi sitä mallin käyttöönottoa. Ja sitten yleisesti johdon ja työntekijöiden haluttomuus tai puuttuva uskallus muuttaa olemassa olevia käytäntöjä ja sitten riittämättömät resurssit, talouskuripolitiikka. Mutta implementointia edesauttoi sitten seuraavat tekijät, eli se ensinnäkin, että kaikki työntekijät koulutetaan yhdessä tiimeittäin, myös esimiehet koulutetaan. Ja sitten ihan näiden tiimissä toimivien konsultoivien sosiaalityöntekijöiden, kliinikkojen ja koordinaattorien työpanos, se, että kukin tekee sitä tehtävää huolellisesti ja paneutuen, mikä heille siinä tiimissä on määritelty, niin se edesauttoi tätä onnistunutta implementointia. Ja se, että johto tuki ja on sitoutunut tukemaan tätä mallin käyttöönottoa ja se, että se muutos saadaan siellä sekä vertikaalisesti että horisontaalisesti koko organisaatiossa. Eli niin kuin siellä Hackneyssä on puhuttu, että tämä lastensuojelun vallankumous ei enempää eikä vähempää, niin no, jos semmoiseen vallankumoukseen päästään, niin se toki sitten edesauttaa, mutta se on tietenkin pitkä tie. Mutta sitten siirrytään siihen, että mitä me nyt sitten Suomessa ollaan tässä vaiheessa jo tunnistettu näitä haasteita, niin toki tämä asiakasmäärä on sellainen, mikä puhututtaa ja mikä haastaa sitä mallin mukaiseen työskentelyyn siirtymistä. Kun pyydettiin esimiehiä arvioimaan, että millä tavalla tämän mallin käyttöönottoon siirrytään, niin 69% pilottitiimeistä on ilmoittanut, että he siirtyvät vaiheittain sillä tavalla, että valikoidaan muutamia asiakkaita, joiden kanssa sitten ryhdytään työskentelemään systeemisesti. Ja sitten taas 1/4 pilottitiimeistä ilmoitti, että he siirtyvät niin kuin kokonaan kertaheitolla uudenlaiseen työskentelyyn. Ja tätä me ollaan vähän mietitty, että mitä tämä sitten tarkoittaa, mutta haluatko Päivi kommentoida, kun olet nyt näiden asiakasmäärien kanssa ollut erityisesti tekemisissä?
Joo, me ollaan mietitty tavallaan sitä tosiaan semmoista suositusta tiimin kokoonpanoksi ja tiimin asiakasmääräksi, mikä tuli tässä Aulikinkin kannanotossa, että ikään kuin asiakasmääriä voisi jatkossa katsoa tiimikohtaisesti. Ja meidän semmoinen nyt aika vahva suositus on se, että yhdessä tämmöisessä systeemisessä tiimissä ei saisi olla kuin maksimissaan 3 sosiaalityöntekijää, koska ne lapset tulee kuitenkin siihen tiimin ikään kuin yhteisasiakkuuteen vastuusosiaalityöntekijöiden kautta. Ja sitten me ollaan mietitty sellaista, että pitäisikö jatkossa alkaa enemmän miettimään tätä tiimin asiakasmäärää sekä perheittäin että lapsittain, koska tämä systeeminen työote on kuitenkin ikään kuin perhekohtaista työskentelyä. Ja ollaan mietitty sellaista, että voisiko se suositus olla jotain sellaista, että tämmöisessä 3 sosiaalityöntekijän tiimissä kullakin sosiaalityöntekijällä saisi olla enimmillään 20 perhettä, joissa sitten voi olla kyllä vähän enemmän lapsia, jolloin sitten tällaisen 3 sosiaalityöntekijän tiimin yhteisasiakasmäärä olisi maks 60 perhettä ja laskennallisesti maks 90 lasta. Ja tämmöinen määrä ehkä pystyttäisiin siinä yhdessä tiimissä sitten ikään kuin yhdessä ajatuksellisesti hanskaamaan. Mutta tämä on nyt vasta tällaista ikään kuin meidän ajattelua siitä, että mikä olisi sopiva, mutta ehdottomasti tavallaan sellaiset tiimit, joissa on kovin monta sosiaalityöntekijää, niin muodostuu liian suuriksi, vaikka se sosiaalityöntekijäkohtainen asiakasmäärä olisi tällä tasolla. Et sen takia tämmöinen suositus. Joo. No, tässä pilottitiimit on kyllä pystyneet jo, ainakin osa on pystyneet pienentämään sitä asiakasmäärää, että silloin kun viime kesänä lähtö ihan niin kuin alkuvaiheessa tätä kartoitettiin, niin ne oli aika hurjiakin ne joidenkin tiimien asiakasmäärät pyöri siellä niin kuin 80 yläpuolella. Mutta nyt ei ole sitten vielä tässä vaiheessa teille raportoida sitä, että minkälaisiin määriin on pystytty pienentämään, että sitä kartoitetaan nyt tässä kevään ja kesän kuluessa. Mutta ilmeisesti ainakin osa on pystynyt sitten jo pääsemään lähemmäs tätä tavoitetta. Mutta mä sanon vielä selvyyden vuoksi tuosta tiimikokoonpanosta, että tämä, että mä sanoin, että 3 sosiaalityöntekijää, niin se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö siinä tiimissä olisi myös nämä muut systeemisen mallin mukaiset roolit. Et toki siellä sitten tarvitaan se konsultoiva ja perheterapeutti ja mahdollisesti koordinaattori ja sosiaaliohjaaja tai perhetyöntekijöitä. Eli silloin sen tiimin kokonaiskokoonpano on 6-8 noin suurin piirtein, mutta sosiaalityöntekijöiden määrä on tärkeä pitää pienenä. Niin kuin se määrittää sen, että kuinka monta lasta siinä tiimissä on. Joo. No tosiaan siis kuitenkin nyt jo niin kuin 2/3 näistä pilottitiimeistä niin on tällaisia 1-3 sosiaalityöntekijän tiimejä, mutta siellä on muutamia yksittäisiä, mutta niin kuin hyvin suuriakin tiimejä, joissa on yli 10 sosiaalityöntekijää, että toki näissä se ei sitten viikkokokous reflektoiden ja näitä systeemisen perheterapian menetelmiä hyödyntäen, niin ei ihan sillä tavalla ole mahdollista kuin tämän mallin mukaisesti on tarkoitus, mutta tässä on toki ollut semmoista, että tämä pilotointi on niin kuin, että lähdetään kokeilemaan vähän erilaisissa ympäristöissä ja sitten katsotaan, että mihin sitten päädytään. No, me ollaan vähän Nannen kanssa sitten tosiaan koottu alustavia havaintoja siitä, että minkälaisia haasteita ja mahdollisuuksia nyt sitten tässä Suomen pilotoinnissa, mutta nämä pohjautuu siihen, että mikä oli lähtötilanne viime syksynä. Mutta tosiaan, kuten todettua, asiakasmäärät ja ajanpuute on se varmaan, mistä eniten sitten silloin viime syksynä puhuttiin. No sitten vähän tätä samaa kuin mitä siellä Briteissäkin huomattiin, että kenen vastuulla se on se muutos, kuka se on, joka muuttaa toimintaansa, että ehkä itselle tuli jossain vaiheessa semmoinen olo, kun liikkui eri ryhmissä, tapas kouluttajia, tapas tiimiä, tapas esimiehiä, niin jotenkin tuntui, että aina kaikki oli sitä mieltä, että jonkun muun pitäisi jossain tehdä jotain. Ja varmaan se ratkaisu on se, että kaikkien täytyy tehdä jotain, mutta tämä tuntui silloin syksyllä vähän semmoiselta, että ei ollut jotenkin vielä ihan selkeää, että kenen vastuulla on mikäkin asia. Sosiaalihuoltolain ja lastensuojelun työnjako on edelleen epäselvä ja siitä ollaan täällä keskusteltu ja siitä varmasti jatketaan keskustelua ja työstämistä. LAPE-ohjelman mittaluokka varmaan stressaa kaikkia, jotka siinä on mukana. On niin monta asiaa, mitä pitäisi yhtä aikaa kehittää ja välillä niiden keskinäinen suhde ei ole ihan selvä ja kirkas. Koko toimintaympäristö on jatkuvassa muutoksessa ja kaikkeen pitäisi kaikenlaisiin uudistuksiin varautua, vaikkei edes tiedetä, mitä sit lopulta ollaan hallituksen taholta ehdottamassa.
Ja toki tämä, että tässä systeemisessä mallissa on se kunnianhimoinen tavoite, että tätä systeemistä muutosta laajennettaisiin myös lastensuojelun ulkopuolelle, jolloin pitäisi pystyä jotenkin muuttamaan muiden ihmisten toimintaa niin kuin oman organisaation ulkopuolella, ja se on tietenkin aika suuri haaste, että miten semmoinen sitten oikeasti tehdään. Mutta näimme tässä myös mahdollisuuksia, se, että tässä on paljon mukana innostuneita pilotoijia, tähän on saatu ylimääräistä hankerahaa. Tässä on tämä toimeenpanon valtakunnallinen tuki ja sitten pilottikuntien keskinäinen vertaistuki. Ja monella eri tasolla niin on kyllä jaettu käsitys siitä, että lastensuojelun asiakastyön laatua ja työntekijöiden hyvinvointia pitää parantaa. Eli tahtotila niin sanotusti on olemassa. No sitten lyhyesti pilotoinnin arvioinnista. No ensinnäkin nämä kouluttajakoulutetut, heitä oli siis tosiaan 58 ja heille tehtiin tämmöinen puolivälikysely. Ja sen aineiston analysointi on vielä kesken, mutta ainakin semmoinen mielenkiintoinen havainto siellä tuli, että kun nämä kouluttajat on muodostavat siis aina kouluttajaparin, joista toinen on sosiaalityöntekijä ja toinen on perheterapeuttitaustainen, niin kun analysoin niitä vastauksia, niin se oli ihan mielenkiintoista, että perheterapeutti ja sosiaalityöntekijöiden näkemykset, lähtötiedot tästä systeemisestä mallista ja myös kokemukset tästä koulutuksen annista niin erosivat toisistaan. Ja tämä on tietenkin sitten hyvä miettiä, että siinä jatkossa sitten, että miten tavallaan pystyttäisiin tätä väliä kuromaan umpeen, jotta molemmissa rooleissa toimivilla kouluttajilla olisi jotenkin ehkä tasavahvempi ikään kuin se koulutuksen jälkeinen kokemus siitä, mitä tietopohjaa ja mitä menetelmäosaamista heillä on. Ja tosiaan sitä koulutuksen laajuutta ja sisältöä nyt sitten täällä sitten on tarkoitus pohtia jatkossa. Haluatko sanoa tässä vaiheessa tästä vielä mitään? No me ollaan käyty sellaisia niin kuin arvioivia keskusteluja näistä kahdesta pilottikoulutuksesta, ja tässä Lapessa kaikki on jouduttu tekemään todella nopeasti, mikä ehkä osaltaan vähän näkyy siinä meidän koulutuksen sisällöissä, ja kyllä meillä on sellainen tahtotila, että me nytten, jos vaan saadaan niin kuin tähän voimavarat, niin upgradeataan sitten tavallaan näiden pilottikokemusten pohjalta se koulutus ikään kuin vielä sitten seuraavalle tasolle ja mietitään koulutusmateriaaleja, ehkä mietitään tarkemmin vielä erikseen kouluttajakoulutuksen oppimistavoitteita ja tiimikoulutuksen oppimistavoitteita ja tehdään tällaista kehitystyötä sen äärellä. Eli tavoitteena on, että meille kehittyy niin kuin tosi laadukas ja erilaisten koulutettavien kouluttajien tarpeisiin vastaava kompakti hyvä paketti. Ja tähän on ihan hyviä kansainvälisiä esimerkkejä, joihin varmaan sitten tässä jatkokehitystyössä myös tutustutaan ja katsotaan, että miten voidaan päästä eteenpäin siinä. Joo. Sitten tosiaan mun tehtävänä täällä on tehdä tätä arviointitutkimusta tästä viime vuonna ja tänä vuonna tapahtuvasta pilotoinnista. Ja tässä vaan lyhyesti siitä. Mä oon tätä esitellyt monissa eri tilaisuuksissa, mutta jos täällä on nyt joku, joka ei ole vielä kertaakaan kuullut tästä arviointitutkimuskokonaisuudesta, niin yhdellä dialla. Kyse on tosiaan siitä, että arvioidaan tätä mallin implementaatiota ja vaikuttavuutta. Ja tosiaan mä toimin täällä THL:ssä tässä vastuututkijana, ja sitten mulla on tutkimusyhteistyökumppani Nanne Isokuortti, joka on Helsingin kaupungilla kehittämissuunnittelija, ja me molemmat tehdään tästä aiheesta nyt sitten myös väitöstutkimusta, eli tämä massiivinen aineisto, mitä me tässä kerätään, niin sen analysointi jatkuu vielä tämän vuoden jälkeenkin. Aineiston keruuseen on osallistunut myös sosiaalityön opinnäytetyöntekijöitä, eli kun me ollaan keräämässä sitten aika iso haastatteluaineisto pilottitiimeistä, kontrollitiimeistä, työntekijöiltä, asiakkailta, esimiehiltä, avainhenkilöiltä, johdolta, kouluttajilta, niin tässä on myös mukana sitten näitä opinnäytetyöntekijöitä sitten haastattelemassa osaksi. Kaikkia näitä pilottikuntia niin koskee tämä kyselylomake pilottitiimien työntekijöille. Ja sitten tämä esimiesten työpajoista kerätään aineisto. Ja sitten esimiehille on lähetelty kyselyitä, jotta saadaan tarkemmin tietoa siitä, että mitä te oikeasti siellä maakunnissa ja kunnissa teette. Ja sitten oli tämä kouluttajakysely. Eli tämä koskee niin kuin sitten laajasti kaikkia pilotteja, tai sanotaan nyt, että siis niitä pilottikuntia, joiden kanssa on hoidettu tämä niin kuin tutkimusluvat, eli ihan kaikesta sitä ei ole haettu, jos se pilotointi on tapahtunut varsin erityyppisessä
ympäristössä tai semmoisella aikataululla, että sieltä ei ehditä kerätä aineistoa, jotta se ehdittäisiin raportoida tämän vuoden puolella. Ja sitten neljässä kunnassa kerätään sitten vielä niin kuin tarkempi aineisto, jossa sitten pilottitiimien lisäksi kartoitetaan kontrollitiimien, eli tämmöistä niin sanotusti perinteistä tai business as usual sosiaalityötä tekevien tiimien työntekijöiden ja asiakkaiden kokemuksia. Se lyhyesti sitten loppuankin päivin heiniä. Joo, näissä esimiesten työpajoissa me ollaan saatu esimiehiltä monenlaisia toiveita, jotka suuntautuu tänne THL:ään. Ja meiltä on toivottu esimerkiksi sitä, että me jotenkin mietittäisiin, miten näitä vielä tiimirooleja voitaisiin selkiyttää, miten kirjaamiskäytäntöjä voitaisiin ohjeistaa siten, että ne on sekä tämän uuden toimintatavan mukaisia että lainmukaisia ja turvallisia. Ja tällaisia toiveita on esitetty. Ja sitten tietysti tämä sosiaalihuollon ja lastensuojelun rajapintakysymykset mietityttää. Ne liittyy tähän ikään kuin systeemisten tiimien toimintaympäristöasioihin. Systeemisyyden yhdenmukainen määrittely ja ylipäätään mallin valtakunnallinen yhdenmukaisuus. Ja sitten tietysti tämä toimintaympäristön isot myllerrykset, niihin me ei toki täällä sitten välttämättä THL:nä voida kauheasti vaikuttaa. Ja sitten on kyselty tästä pilotoinnin jatkosta ja kouluttajakoulutuksen jatkosta, juurruttamisesta, vakiinnuttamisesta. Eli esimiehet kyllä meille on viestittänyt sellaista, että nyt toivottaisiin, että THL ja sitten ehkä ministeriökin jäisi tavallaan pitkäaikaisesti tämän nyt mallin tueksi ja sen niin kuin jatkokehityksen tueksi. Ja kyllä me siis yritetään nyt vastatakin näihin toiveisiin, eli tosiaan me ollaan parhaillaan rakentamassa vähän semmoista konkreettisempaa reseptikirjaa siitä, että mitä nämä voisivat semmoisella niin kuin geneerisellä tasolla olla nämä roolit siellä tiimeissä ja mitä esimerkiksi konsultoiva sosiaalityöntekijä tekee tai koordinaattori ja niin edelleen, että semmoista vähän niin kuin reseptikirjaa. Ja sitten me työstetään tätä asiakassegmentointia sosiaalihuollossa ja asiakkuuksien siirtymistä sosiaalihuollosta lastensuojeluun nyt ihan kansallisella tasolla. Eli me ollaan parhaillaan perustamassa semmoinen työryhmä, joka yrittää rakentaa tähän asiakassegmentointiin ja siirtymäprosessiin kansallisesti yhdenmukaisia niin kuin kriteereitä tai periaatteita. Eli se tukee varmaan sitten osaltaan. Ja tavoitteena on, että me saataisiin organisoitua tälle työotteelle pitkäjänteinen tuki ja myös tutkimus ja sellainen mallin jatkokehitys ja tietoperustan laajentaminen ja tarkentaminen. Ja sitten on noussut esiin myös tämän mallin maakunnallistamiseen liittyvät haasteet, ja nehän on nyt osaltaan sitten työstettävänä siellä Aulikki Kananojan selvitysryhmän työssä, mutta toki ne on sellaisia asioita, joita sitten niin kuin maakuntien kanssa yhdessä THL:n suunnaltakin varmasti paljon tullaan miettimään tämän kevään aikana. Ja tuossa onkin sitten tosiaan noista ihan tähän koulutuksiin liittyvistä ja toimintamalliin liittyvistä tukitoimista jatkossa. Eli meillä on todella semmoinen toive ja tavoite, että me päästäisiin niin kuin kehittämään ja myös laajentamaan tätä kouluttajakoulutusta. Ja jos me vaan saadaan sille voimavarat, niin me toivotaan, että rakennetus tällainen pysyvien maakunnallisten systeemisen työotteen kouluttajien verkosto, että ikään kuin maakunnat sitten jatkossa allokoisi omista työntekijöistään tietyt henkilöt ikään kuin pysyvästi kouluttamaan koko maakunnan alueella sitten näitä tiimejä tähän. Ja sitten THL:n tehtävänä on tavallaan sparrata heidän verkostoitumista ja sitä osaamisen syventymistä ja muuta, ja tavallaan luoda semmoinen kansallinen kouluttajaverkosto, joka sitten olisi oikein asiantunteva. Sitten me kyllä ihan kohta puoleen ryhdytään myös tiimien verkostoimiseen, että varmaan tuossa huhtikuun aikana kerätään nytten tiimien avainhenkilöiden yhteystiedot ja lähdetään tavallaan samalla kyselemään sitten tiimeiltä, että minkälaista verkostoitumistukea he toivoisivat, olisiko se somea, olisiko se verkostotapaamisia, jotain yhteisiä työalustoja, jos halutaan kehitellä jotain tiettyjä asiakastyöhön liittyviä asioita yhdessä ja niin edelleen. Ja toki me sitten koko ajan tehdään myös semmoista ikään kuin toimintaympäristöön vaikuttavaa työtä, eli yritetään vaikuttaa tähän kuormitusasioihin, ja just rajapinnat tuli mainittua, ja lähdetään miettimään myös semmoista niin kuin sosiaalityön osaamista, asiakastyössä tarvittavaa osaamista niin kuin peilaten niitä osaamistarpeita tähän systeemiseen työskentelyyn. Et systeeminen osaaminen ja tämä, mitä me ollaan koulutuksissa pidetty esille, niin ei tietenkään kata kaikkea sosiaalityössä tarvittavaa osaamista, mutta me ehkä haluttaisiin tehdä semmoinen ikään kuin jäsennys siitä, että mitä se sosiaalityön asiakastyön osaaminen ylipäätään on ja miltä osin sitten nämä systeemisen työskentelyn taidot ikään kuin voisi olla sitä sosiaalityön asiakastyön semmoista niin kuin perusosaamista. Et semmoista mietintää ollaan käynnistämässä. No, tuossa on vielä maininta siitä, että meillä on sitten koulutajille jo suunniteltu täydennyskoulutuspäiviä
ja seuraava koulutuspäivä on 22.5. ja palataan vielä siihen päivään hetken päästä lisää. Ja tosiaan tuosta tiimien verkostoimisesta, niin me lähetetään nyt huhtikuussa tämmöinen kysely pilottitiimien esimiehille, jossa me pyydetään tiimin niin kuin avainhenkilöiden tiedot ja tosiaan samalla kysytään näistä, että minkälaisia toiveita sitten on tämän verkostoitumisen suhteen. Ja sitten on myös vähän tämmöinen juhlan aihetta tässä, eli nämä pilottikoulutukset, eli nämä kouluttajakoulutukset ensinnäkin on toteutettu, ja sitten tiimien pilottikoulutukset on päättyneet tai päättymässä, ja ihan pikapuoliin meillä nyt nämä ensimmäiset kaksi koulutettua kouluttajaryhmää valmistuu, jotenka onnitellaan lämpimästi kaikkia kouluttajia, voisi vaikka ihan taputtaa heille. He on tehneet uraauurtavaa työtä siinä. Ja sitten ehkä tässä on vähän semmoinen, tämä on väliseminaari, että pikkusen katsotaan ja juhlitaan mennyttä, mutta myös mennään kiivaasti kohti tulevaa, niin haluaisin pyytää nyt vielä tässä niin kuin nousemaan ylös ensinnäkin meidän kouluttajat Pekka ja Katariina, jotka siis teki ison työn näiden koulutusten nopeassa läpiviemisessä suunnittelussa. Eli täällä on Katariina Fagerström ja Pekka Aarinsalo. Kiitos. Ja sitten mä pyytäisin vielä nousemaan ylös meidän kouluttajakoulutuksen tämmöinen pieni epämuodollinen ohjausryhmä, jotka on aivan vapaaehtoistyönä olleet kovin paljon tämän koulutuksen suunnittelun tukena. Eli Marketta ja Leena ja Jaana ja ketä täällä on kaikki paikalla. Kaikki ei ole paikalla, mutta ne, jotka on, niin nouskaa ylös. Joo. Ja Pia Eriksson ja näin. Hyvä. Mutta lämpimät onnittelut nyt tähän mennessä tehdystä työstä. Ja sitten me palataan asian todistusten ynnä muiden kanssa. Huhtikuun aikana lukee pienellä präntillä, mutta me varmaan sitten tosiaan kouluttajille jaetaan todistukset sitten siellä täydennyskoulutuspäivässä. Eli sillä lailla voisi nyt sen 22. päivä toukokuuta kouluttajat laittaa kalenteriin. Mutta oliko meillä vielä muuta vai loppuiko tämä nyt tähän? Tämä loppu tähän. Joo, meillä olisi ehkä nyt semmoinen reilu 5 minuuttia aikaa, eikö niin, kysymyksille aikataulun mukaan meillä seuraava osi alkaa 10.40, niin nyt on mahdollisuus vielä muutamia kysymyksiä tai kommentteja esittää. Haluatteko te minuutin porista keskenänne ja sitten nostaa esiin jotain, mitä haluatte kysyä? Vai? Meillä on ehkä siihenkin just aikaa. Okei, minuutti tai kaksi poriskaa keskenänne ja katsotaan sitten, että tuleeko. No niin, nyt olette saaneet vaihtaa pika-ajatukset keskenänne. Niin nousiko sieltä keskusteluista jotain kommentoitavaa tai jotain kysymyksiä, joita haluaisitte tässä yhteisesti jakaa? No nyt näyttää siltä, että nyt ei ole vielä nämä puhekanavat auki, mutta ei se mitään. Me mennään sitten varmaan ohjelmassa eteenpäin. Varmaan kaikki